Työvälineet on varmaan tässä näin. Then who are you then? I see you. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Oh! Doctor's dead, you know that, right? Dr. Varricane. If it died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question. Varovasti. Jonnekin se meni. Mut nyt on taas valossa. Otetaan vähän vauhtia. Tänne. Mä yritän tässä tässä pimeessä, jos mä saisin tässä odotettu, että se menee ohi. Se tulee tuolta eestä. Tää on melko huono paikka sille. Se oli melko lähellä. Ui, tossa on tuo käytävä noin lähellä. Oot melko sokea. Pakko mun tarkastaa tuo puoli, että se nyt on varmasti tyhjä. Eikö siinä ole väliä? Minä voin juosta. Somebody's very dirty, isn't he? There you go. Clean your arms. Every man has to find that. I know one of the babies has it. Okay.
ensimmäinen vipu. Kaikkein paras, jos sä menis siihen takahuoneeseen sinne. Perkele, se tuli sittenkin tänne. Kylläpä jännittää. Ihan varmuuden vuoksi. Okei, yritetään. Aa. Nyt menen tosi varovasti. En halua todellakaan laittaa noita uudestaan päin. Minä olen aika paljonkin tästä. Oi, kamala, se on jännä paikka. Oh, se on ihan vieressä. Ei ku edessä. Jos oot täällä vastassa. Se ei kyllä varmasti tykkää se kaveri siitä, mitä tehtiin. Voi hemmet, mä uskallan mennä sen sisälle. Se on melko varmasti äkään.
aivan pilkkopinna. Mikä se oli? Näyttää tyhjiltä. Ei koskaan tiedä. Tai joku miekka täältä mukaan kanssa. Vaikka tuo lappi, tuo näyttää terävältä. Ota tosta noin vaan. Sitten vähän katto vuotaa, mutta ei ole kyllä kattoa tällä kohdalla. Nyt pitää kyllä vauhtia, koska tosiaan melko vähän noita battereita. Entäs sitten? Vai tulinko minä just väärään paikkaan? Oh! Ei! Mä veikkaan, että mä lähden valoa kohti menemään. Thank you.
Oh. Hei. Kuinka lähellä se on? Easy peasy. Time to go. Understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, revelation is at hand. Nyt menee taas ihan hyvin niiden pattereiden suhteen. Se tulee läpi, niin en tiedä minne menee. Mikä se ovi? Varovasti eteenpäin. Se on järjestänyt meille tämmösen, ettei varmaan päästä takaisin.
pahaa entisen näköistä. Siellä se. Voi festeri. Portaita pitkin varmaankin. Ehkä. Mikäs täällä on? Mikäs täällä on menossa? Alright, alright. Mistä se tuli?